No niin. Voidaan tästä vähän blogia. Ja tällä hetkellä hauska fakta on se, että tää puhelin tällä hetkellä siis teipillä kiinni mun keittiöikkunassa. Annaan sille peulun. Eli morjesta vaan taas kaikille katsomassa just vielä näin 2 kuukauden jälkeen taas vlogia nyt uudesta asunnosta, josta mä en ole teille edes kertonut tai mitään, koska no itse asiassa tää koko kesä niin mä haluaisin vaan chillata. Mä haluaisin vaan ottaa lomaa kaikesta periaatteessa, olla vaan chillata. Nää kaverit ei jotain semmoista muuta turhaa paskaa sellaista, että niinku tavallaan haluaisin ottaa semmosen niinku kokonaan breikin vähän niinku koulusta, arjesta ja samalla vähän niinku YouTubestakin. Kyllä mä nyt niinku on seurannut tässä, mitä täällä Suomen YouTubessa tapahtuu, ja täällä on tapahtunut paikkaa mitä nyt tässä viimeisen 2 viikon aikana. Ja sitten tämä Rauski-keissi, jos ette siis tienneet, niin en mä yksä itse alkaa niitä selittämään. Saatte käydä tuolla päivän Kanevalta, missä selittää sitä tarinaa ja draamaa ja niin. Olen itse siis tietoinen tästä kyseisestä tilanteesta ja muutenkin seurannut YouTubea erittäin aktiivisesti, että en ole sitä elämästäni juurikaan vähentänyt muuta kuin siltä osin, että en ole itse tehnyt mitään kontenttia tai mitään muuta vastaavaa. Joo, mutta nyt olen takaisin. Koulut on alkanut tuossa 2 viikkoa sitten. About vähän alle, eiku hetkone. 2 viikkoa sitten. Aika lailla tasan hittaisessa. Vähän en oo ihan sama lokaat. Mä oon siis muuttanut takaisin Ouluun. Olen taas Oulussa arkisin ja viikonloppuisin oikeastaan enemmänkin, koska junaliput maksaa paljon. Se on siis, jos mietitään pelkästään sitä, että jos mä olisin lähteä käymään Rovaniemellä viikonloppuun, niin pelkät junaliput maksaa 40 about vähän alle, jos hyvä tuuri käy. Se on suhteellisen paljon rahaa, jos mietitään, että mulla pitäisi käydä siellä vaikka joka viikko, niin joka viikko menisi se 40 sitten junalippuihin, niin ei tunnu lompakossa hyvältä. Varsinkin kun on tämmönen opiskelija siellä, niin opiskelijalla ei tunnetusti hirveästi sitä rahaa oo, joten pitää nyt vaan diilata sen kanssa, että mä käyn vähän harvemmin siellä, mikä ei periaatteessa mulle on mikään suuri ongelma. Totta kai tulee ikävä perhettä, siis siskoa. Mitä? Perhettä ja koiraa piti sanoa, niin mä sanon sisko. Mitä vittua? Siis jos nyt, mä nyt selitän tämän sillä vaan, että mä oon 2 kuukauden kuvannut mitään, niin vähän ehkä puhe jumittaa, kuten huomaatte. Mut joo, eipä siinä. Mulle kuuluu hyvää, mitä teille kuuluu, miten teille meni kesä ja muutenkin kertokaa jotain muuta mukavaa tuolla alhaalla kommenteissa. Asia numero 2. Mä oon restartannut just äsken koneen, eli mä en oo aivan sitä varma. Mä oon nyt yrittänyt säästää sieltä suurimmassa osan jutuista, mitä mulla siis on. Mä siis siirsin tämmöset tärkeät hommat. Esim. Videomusot mulla löytyy tällä kertaa. Mä oon valmistautunut vähän paremmin, että silloin viime kerralla, että mulla löytyy samat videomusot kuin viime Windowsissa, mutta ja niin pitäisi löytyä vanhoja videoitakin ja semmosia. Mä oon ihan varma, onko intro säilynyt. Siitä mä oon aivan tasa varma. 100% varma, mutta se nähdään jossakin vaiheessa. Ja nyt kun mä oon kuvannut tämän videon, niin mulla pitää asentaa Sony Vegasi ja Photoshopia uudestaan, joten ne pitää tehdä. Eli siis periaatteessa mä oon kaiken turhan taas poistanut ja asentanut vaan uusiksi tuon Windowsin, koska se periaatteessa se alkoi vähän pätkimään sun muuten vastaavaa ja muutenkin aina hyvä tehdä semmonen pikku perusteellinen asennussiivous, varsinkin mulla, kun mulle Windowsit sun muut kaikki tämmöset on ilmaisia, koska mä oon datan mitään opiskelijaa. Niin ei sitä oikeastaan mitään haittaakaan ole. Joten miksikäs ei, se on ihan hyvä tyyli puhdistaa sun konetta. Mutta niinku kaikki kuvat onneksi tällä kertaa säilyy ja muut tämmöstä, joten ei sinänsä niinku mitään ongelmaa sen kanssa. Mä voin tehdä sen vaikka saman tien uudestaan, jos siltä tuntuu, koska nyt mä niinku sain säästettyä kaiken tavallaan tärkeän. Joten kaikki on helt okei siltä osin. Vähän lisää muuta. Aika jännä oli sinänsä aluksi palata arkeen, mutta nyt sitten siis mulla on tällä hetkellä semmonen fiilis, että ei oo ollut kesälomaa ollenkaan. Mä en tiedä minkä takia mä lomailisin 2 kuukautta. Okei, 2 kuukautta. No 2 kuukautta. Sanotaan, että 2 kuukautta mä vaan olin. Mä lepäilin. Mä vaan niin latasin akkuja tähän tulevaan lukuvuoteen, viimeiseen vuoteen. Ei niinku tunnu yhtään siltä, että mulla olisi ollut edes lomaa. Mä en tiedä minkä takia. Tuntuu, että mä oon ollut koulussa vaan koko kesän tai jotain muuta vastaavaa, mikä on sinänsä aika outoa. Koska kyllähän mä nyt kuitenkin lomailin ja otin aurinkoa sun muuta tämmöstä
mitä kesällä niin kuuluu tähän, mutta silti ei tunnu niin kuin jotenkin, että ei ollut mitään semmoista varsinaista lomaa, mikä on aika mielenkiintoista. Totta kai mä tein asioita, mitä lomalla kuuluu tähän, just otin aurinkoa ja olin kaverini kanssa ja chillasin vaan. Ja kävin myös vähän reissaamassa siis siellä Porvoossa. Mä oon kertonut siitä teille ja kyllä te muistatte sen. Ja se olette siis seurannut kanavaa. Ja tuota, muutenkin niinku oli, tein kesäjuttuja, mitä kesällä yleensä tehdään, mutta silti ei vaan jotenkin ole semmoista, että olisi ollut kesälomalla 2 kuukautta. Mitä? Ei. Milloin? Hä? Missä? Ei niinku, en tiedä miksi mulla on semmoinen fiilis, vaan on, mutta ei se nyt periaatteessa haittaakaan. Tuota noin. Mitäs muuta? Enpä keksi oikeastaan mitään muuta, mulla oli vaikka mitään asioita mielessä. Niin, se 250 tilaa on mennyt rikki. Kiitos kaikille tilaajille ja teille uusille, jotka on tullut tuon. Nyt te tulette näkemään muuta taas uutta kontenttia, joten pysykö valppaana sille. Nimittäin olen palannut virallisesti ja videoita tulee taas useammin. Joten ei tarvitse pelätä sitä, ettei muuta tulisi kuukauden mitään materiaalia. Mikä muu juttu mulla oli? Okei, mä lopetan tämän. Se liittyy jotenkin YouTube-kanavaan, mutta en mä muista. Ja se. Toinen juttu. Striimaukset alkaa taas. Jatkuvat. Eilen striimasin jonkun aikaa. Mutta mulla on yksi ongelma tällä hetkellä striimaamisen kanssa, koska mä halusin eilen striimata. Mä striimasin peliä ja tämä peli, kyseinen peli on tällä hetkellä alkanut aiheuttaa mun tietokoneelle kaatumisen jostain syystä, että se yhtäkkiä sammuu, tosta noin, eikä se varoita mistään tai mitään, sama sammuu. Mä uskon, että vika on kovalevyssä, koska tää kyseinen kone, mikä mulla on, niin mä oon ostanut sen käytettynä 2 vuotta sitten ja sitä ennen se oli 4 vuotta vanha kone, joten tämä kyseinen kone on ehkä 6-5 vuotta vanha, joten ymmärrän kyllä todella suuresti, jos kovalevy on menossa pikkuhiljaa niin kuin paskaksi, koska kuitenkin tietokoneen osat on semmoisia, että ne kestää pitkään, mutta ne ei kestä ikuisuuksia, joten ehkä ihan ymmärrettävää sinänsä, joten pitää varmaan tässä nyt keväällä ostaa uutta, syksyllä ostaa uutta kovalevyä ja jotain muuta vastaavaa. Eli sitten pitäisi ottaa uusi puhelin, koska tämä mun nykyinen puhelin on ehkä vähän outdated niin sanotusti. Näin, nyt siirrettiin teippi-ikkunasta mun huoneeseen. Mutta mä en huomannut yhtään, että mä olin puhunut kyseisessä raakavideomateriaalissa ehkä 7.5 minuuttia, joten ei ihmekään, että tilaa täyttämään. Tällä kertaa kuitenkin valmistaudun siihen, että tilaa tulee täyttämään, joten mä siirsin nyt sen videoklipin tonne. Ja nyt mä sanon vielä viimeistä lainit, mitä mulla jää sanomatta, koska nyt mä tiedän, mihin mä jäin. Eli sen puhelimen oston kanssa mulla on 2 vaihtoehtoa. Mulla on joku semmonen vaihtoehto, että mä ostan about Max 4 saa olla helvetin hyvä puhelimi, jos on hyvä kamera, jos mä pystyn kuvaamaan 60 FPS-materiaalia, eli samanlaista kuin tässä. Ja muutenkin olisi mukava, jos olisi vähän parempi kamera. Tai toinen vaihtoehto on se, että mä ostan Max 3 saa olla jonkun puhelimen, josta ostan siihen päälle jonkun videokameran. Ja mitä mieltä te olette tästä asiasta, kertokaa kommentteissa tuolla alhaalla. Nimittäin mä en ole aivan varma, mutta onneksi mulla on tässä 2 kuukautta aikaa päättää, että puhelinmarkkina tehtiin siinä vaiheessa. Kasvaa melko paljon ja hinnatkin ehtii laskea puhelimista. Mut joo, ei mulla oikeastaan yhtään mitään sen enempää. Mä alan nyt editoimaan tossa noin tätä videota. Muista tykkää jättää peukkuja, jos tykkäisit laittaa peukkuja ja kerro kommentissa, miksi et tykännyt. Somet löytyy alhaalta, seuraakaan mua niissä. Siellä mä päivittelen päivittäin jotain muuta turhaa paskaa. Plus mä tein Twitterin, se löytyy. Mä pistän sen tohon noin sen nimen, eli se on Jupe. Zeta, ja sitten siinä on perässä vielä 3 zetaa, eli Jupe ja 7 zetaa löytyy sieltä. Että semmoista. Täällä sulle videota oli kuvannut just juuri se ykkua muu. Nähdään seuraavassa videossa tai somessa, missä nähdäänkin. Se on ensi kertaa sitten. Morjens.